Sofi, Joo. kuka on seuraava? Hedberg Sami. Okei. Joo. No niin, eiköhän ole Pyritään sisään. sisään. Seuraava. Moro! Hedberg Sami, terve! Terve. Moro. Kiva kun pääsit tulee. Kiitos. Moi. Sami, moro. Terve. Sofia. Moro. Moikka. Moikka. Moi. Yes. Moro. Kiva kun pääsit. Joo, hienoa. Mä oon kyllä mukana ilman muuta. Joo. No hyvä. Joo, Tää on siis- sä sitten. Joo. Movember kiertue tiesit. Kierretään ympäri Suomea. Niin, siis mikä tää siis oli? Hyvän tekeväisyyskiertue marraskuussa. Joo. November. Joo, marraskuussa. Ihan Suomeen päästä päähän. Okei. Kiinnostaa? Joo, siis totta Siistiä. kai kiinnostaa. Hyvä. Hieno homma. Nyt tossa tietenkin toi marraskuu, että se on vähän silleen mulle tosi itse asiassa yksi kiireellisistä Okei. kuukauksista, että se on kyllä aika täys. Aha. Et olisiko siinä, onks, Niin niin. Onko siinä mitään siis vaihtoehtoja sit niinku esimerkiksi ottaa lokakuulle? Joo, se käy. Niin, Joo, jos joo. se siirtäisi. Ei se kyllä valitettavasti käy, kun se on just Movember. Hänellä on olisi aina marraskuussa, aikaa silloin. November. Niin, mullahan olisi silloin aikaa tietenkin, että mä en nyt tiedä sitä. Niin, se olisi. Ei kyllä tähän pitäisi niinku koko marraskuun varata. Okei. Se olisi vähän se juttu, se marraskuu. Niin just, joo. No voi vitsi, se on kyllä vähän... Aha. Joo, Ei mitään. Joo. Ihan Niin. vastaan. Sami Hedberg? Joo. Joo, ei siis ei mitään, mulla tästä niin, joo, kiiret on tässä, mutta kyllä ilman muuta onnistuu ilman muuta, että niin, joo, että ei siinä, joo. Oota ihan pieni hetki, niin oota. Eli koska tää oli? Marraskuussa, Joo. all right. Niin mulla on se heinäkuu vapaa, niin otetaan silloin. Eikö se ole hyvä? Heinäkuussa, joo. Joo, yes. Noniin. Kiitos. Kiitos. Yes, Joo. hyvä. All right. Hei Seli, mä laitan sulle kohta niin tossa sähköpostiin. Niin. Se mennään kesällä. Antti. Marraskuussa. Mitä? Seuraava.